Tämäpä viimeinen video lähtee nyt käyntiin. Joo, eipä mun... Jalkapallon MM-kisat on menossa. Ruku kattoo tuolla. Tarkkaista minä en jaksa, kun just otin iltalääkkeli. Iltalääkkeli on juuria. Odotan unta peiton alla jo. Joo. Osuuskauppa Rokki on menossa tuolla kaupungissa Kimminin sillä puistossa. Kannattaa mennä, jos on mahdollista. Joo. Tänne on käynyt kahdella lääkärillä ja sitten omahoitajan kanssa juteltu. Ja huomenna omahoitaja vuorossa sanoo, että jutellaanko lisään. Mutta minä toivotan kaikille morumaista yötä ja käyn tilaamassa kanavani. Moikka!